Tervetuloa takaisin Basecampille. Minä olen Ronja Salmi ja vielä kolmeen saakka teidän seurana vetämässä tätä tapahtumaa. Lautasella ammattiosaaminen, edessä viimeinen lajiryhmä. Keskustellaan World Skills-tapahtuman annista, eri kilpailujen tuliaisista ja sitten myös näiden erilaisten alojen tulevaisuuden näkymistä. Te pääsette edelleen osallistumaan Teamsin chatin kautta. Voitte laittaa kysymyksiä ja kommentteja tulemaan koko ajan. Ja edelleen sosiaalinen mediakin toimii. Hashtag Skills Finland. Sillä voitte laittaa ajatuksena tästä päivästä ja tapahtumasta koko kansan nähtäville. Alkuun päästään kuulemalla ensikertalaisena eksperttinä toimineen Elina Maukosen kokemuksia. Ekspertti on siis opettaja, asiantuntija, joka on toiminut näissä World Skills-tapahtumissa tuomarina. Ja siellä meillä on Elina Maukonen, hotellin asiakaspalvelun ekspertti Jyväskylän koulutuskuntayhtymä Gradia. Tervetuloa mukaan. Kiitos paljon. Elina, mitä hotellin asiakaspalvelun tehtävät pitää oikein sisällään? Hyvin moninaisia tehtäviä ja totta kai varsinkin kun mietitään sitä vastaanottoa, niin siinähän se pääasiallinen työpiste sitten yleensä on, mutta on hyvin paljon semmoisia taustatehtäviä ja osaamisia, että itse asiassa just tuolla kisoissa mietitkin, että mitä on tulevan hotellin vastaanottovirkailijan osaaminen, niin on erittäin paljon semmoista moniosaamista, mitä tarvitaan. Miten sä itse päädyit ekspertiksi? No, itse asiassa mun taival on alkanut ihan siitä, että varmaan noin 25 vuotta sitten mä oon ollut itse kisaajana silloin täällä Jyväskylän omilla ammattikouluaikoina. Ja sitten mulla oli siellä aivan ihana valmentaja ja mä mietin silloin, että jos mä joskus pääsisin tekemään itse tämmöistä valmennustyötä ja voisin olla jonkun toisen kisaajan tukena, niin olisi aika mahtavaa ja tässä sitä nyt olla. Eli hain silloin näihin Shanghain kisoihin ekspertiksi ja sitten tulin valituksi tähän tehtävään. No vastasiko odotuksia? Vastasi ja tuli paljon muuta vielä tässä lisää, että varsinkin tämmöinen tosi niin kuin special edition, niin kyllä tässä oli moninaisia vaiheita ja mietittiin, että mitähän tästä niin kuin loppujen lopuksi tulee, mutta uskon, että erittäin opettavainen kokemus justiinsa, kun oli tämä special edition tänä vuonna meillä. Kerro vähän, että minkälainen teidän tiimi ja kisaaja oikein olivat? No meillä oli ydintiiminä, ketkä osallistui justiinsa tähän valmentamiseen, niin oli tietenkin meidän ihana lajipäällikkö Maria Kursu. Ja sitten oli meidän kilpailijan oma opettaja Pia Ruoho oli suurena apuna tässä. Ja sitten oli esimerkiksi Petri Hörkkö, hän on minun edeltäjäni, eli suuriin saappaisiin hyppäsin, oli eksperttinä aikaisemmin, niin hän oli kovasti mukana ja auttoi myös. Ja sitten ydinpiirissä oli myöskin Minna Naukler tuolta Omniasta ja tosi paljon muita tukijoukkoja, edellisiä kilpailijoita hyödynnettiin ja muita niin kuin rautaisia ala-ammattilaisia sitten tässä valmennuksen aikana. Ja meidän kilpailija oli ihana Carmen Sadi, kun hän oli Turusta. Ja minkälaisia oppeja olet saanut tästä kilpailusta muuhun elämään ja opetukseen? No ehkä suurimpana oppina on ollut tämmöinen niin kuin resilienssin kasvattaminen niin itsellä kuin sitten myöskin niin kuin sen kaiken epävarmuuden sietämiseen, niin kuin vaikka itse sen kestää, niin myöskin, että miten se muilla sitten näkyy tässä. Ja ehkä se, että usko itseesi, sitä on tullut niin kuin tässä monta kertaa niin kuin itse mietittyä ja sitten myöskin sen, että mitä pystyy viemään eteenpäin täällä omassa opetuksessa muillekin, että kaikki on mahdollista. Ja kun harjoittelee tarpeeksi ja sitten myöskin tosiaan löytyy se itsevarmuus sieltä niin, ja joustavuus. Sitä kyllä on tullut tämän matkan aikana opittua ihan tarpeeksi. Oliko joku unohtamaton hetki tuolla reissussa? Oli. Itse asiassa se oli se, kun meillä oli kisat oli loppu
Ja sitten meillä oli koko ajan kaikki kilpailijat, ei nyt lukittuna toiseen huoneeseen tai odotustilaan, mutta kun he eivät päässeet seuraamaan tietenkään toistensa niin kuin kilpailusuorituksia, niin sitten se niiden kilpailupäivien se semmoinen jännitys ja odottava tunnelma, kun se purkautui, kun sitten ovet niin kuin avattiin, niin me ekspertit oltiin siellä ovien ulkopuolella heitä odottamassa ja sitten se niiden kilpailijoiden oikeastaan kun sieltä näkyy se semmoinen, se ei ollut se helpotus, vaan se oli se onni ja ilo ja mitä he olivat niin kuin oppineet toisiltaan oli se, että olivat niin kuin oikeastaan yhtä perhettä, että he eivät olleet niin kuin kilpailijoita keskenään, vaan se oli aivan mahtava nähdä se tuki ja kannustus, mikä heillä oli niin kuin koko kilpailuajan näillä kilpailijoilla keskenään. Mahtava kuulla. Elina, jäät vielä linjoille. Otetaan lisää eksperttejä mukaan keskusteluun ja muistellaan porukalla oppeja ja kokemuksia noista kilpailuista. Tervetuloa Outi Suopanki, koulutuskeskus Salpaus, kondiittori. Moikka, moi. Ekspertti kondiittorin alalta ja Esa Savolainen, Espoon seudun koulutuskuntayhtymä Omnia Leipuri. Tervetuloa. Kiitoksia ja tervehdys kaikille. Antti Porna, Perho liiketalousopisto Kokki. Ei näy Anttia vielä. Katsotaan, saapuuko hän vielä tähän keskusteluun jossakin vaiheessa. Saadaanko Perhosta Kokkia paikalle. Mutta ainakin Sari Tarvainen Savon ammattiopistosta ravintolapalvelut on siellä linjoilla. Kyllä vain. Moi moi. Mahtavaa. Tervetuloa keskusteluun. Antti Pornaa ei nyt näy, mutta jatketaan tällä ryhmällä eteenpäin. Pärjätään hyvin näinkin. Sari Tarvainen, ravintolapalvelu. Minkälainen reissu teillä oli? Olitte Sveitsissä saakka. Joo, me oltiin Sveitsissä Lusernessa ja lokakuun puolessa välissä suurin piirtein taitaa tulla aikaa tässä. Vähän jo unohtuu päivämäärät, mutta kyllä puolitoista viikkoa saatiin nauttia sveitsiläistä vieraanvaraisuutta. Minkälainen juttu kilpailutoiminta on sinulle? Onko se jonkinlainen voimanlähde työssä? Se on sitä oikeastaan kaikista parhaimmillaan. Se on tämän työn suola ja ydin ja kaikki sellainen asia, jossa voi itseänsä haastaa ja toteuttaa kaikkia sellaisia asioita, mitä en aikaisemmin ehkä itsekään ole osannut. Ja Sveitsissä oli myös Outi, kondiittori. Minkälainen reissu teillä oli? Tämä ei ollut ensimmäinen kertasi eksperttinä, joten tiesit vähän ehkä, mitä on tulossa. No joo, Abu Dhabin kokemus tietysti oli hyvä siellä taustalla ja tämä oli tosi erilainen totta kai, koska nyt ympäristö oli niin eri, että oltiin oppilaitoksen tiloissa, mutta ihan mahtava kokemus ja sitten se, että varmaan se teki just siitä, että kun no leipurilaji oli, Esa oli samaan aikaa siellä myöskin, että meillä oli leipurikondiittoriporukka, niin oli sitten semmoinen niin kuin yksi suuri perhe, että meillä niin kuin sitten kondiittorilajissa niin oli niin kuin tosi semmoinen hyvä fiilis, että se varmaan teki myös sen, että koska oltiin tiiviisti siellä samalla alueella ja sitten hotelli oli siinä ihan vieressä, niin se porukka ei niin kuin missään vaiheessa hajonnut sitten taas kuin isoissa tapahtumissa, niin kaikki on vähän ehkä omien maitten joukkoiden kanssa, niin meillä oli tosi tiivistä se yhteistyö siinä koko ajan. Esa Savolainen, Leipuri, kerroit minulle puhelimessa aikaisemmin, että sinä olit odottanut, että pääset paikan päälle näihin kisoihin. Siihen oli erityinen syy. Kerro siitä. No joo, totta kai oltiin Richmondin koulussa, joka nyt on, niin kuin Outi tietää, aika arvostettu koulu meidän alalla. Ja, olin tosiaan odottanut, sanotaanko 30 vuotta, että pääsen käymään kyseisessä paikassa ja nyt se sitten toteutui. Ja kyllä kannatti lähteä, että ei siinä mitään. Oliko se maineensa veroinen koulu? Kyllä minusta oli. Että tosin odotin, että se olisi ollut niin kuin tavallaan niin kuin hienompi ja niin kuin viimeisen päälle laitettu paikka, mutta ei me kyllä täällä Suomessa hävitä näille laitteille ja tiloille yhtään maailman huipulle kouluille. Että
Kyllä meilläkin osataan. On hyvä kuulla. Siinä onkin jotain sellaista suomalaista vaatimattomuutta, että pitää usein poistua oman maan rajojen ulkopuolelle, että voisi todeta, että aika hyvin me vedetään täällä Suomessa. Että me kyllä osataan kaikenlaista ja ollaan perillä maailman asioista. Mulla on itselläkin siitä kyllä paljon kokemusta. Elina, hotellin asiakaspalvelusta vielä. Ilmeisesti tämä on aika uusi laji näissä kilpailuissa. Kerro vähän siitä. No joo, aika uusi kyllä, että no nyt en muista ihan tarkalleen, että mitkä ne ensimmäiset kisat on, kun olen itse ollut nyt ensimmäistä kertaa, mutta ei ole semmoista pitkää lajiperinnettä tässä ja varmaan niin kuin muuttaa muotoaan koko ajan ja ainakin nyt se, mitä itse kokemusta sain sieltä ja näiltä muiden maiden konkariekspertteiltä just tietoa, eli että on niin kuin hyvään suuntaan ollaan menossa ja entistä enemmän niin kuin katsotaan niin kuin tulevaisuuteen päin, että ihan siellä viimeisenä päivinä just mietittiin tätä lajien ja lajin kehittymistä, niin että viedään sitä niin kuin hyvällä mielellä kaikki niin kuin tuonne tulevaisuuden suuntaan sitten ja mietitään, että minkälaiset kisat sitten niistä seuraavista tulee. Juurikin näin. Outi, kondiittori, miten ajattelet, että tällaiset kilpailukokemukset vaikuttavat opetukseen täällä kotisuomessa? No tuosta kyllä kilpailutoiminnan kautta niin saa ihan valtavan paljon vinkkejä, ihan semmoisia, niin kuin että periaatteessa samoja juttuja tehdään täälläkin, mutta sitten siinä löytyy tosi paljon eri tapoja tehdä. Eli lopputulos saattaa näyttää aika samalta, mutta sitten voi löytyä sellainen joku jippo jostain muualta sitten, että mikä voi olla tehokkaampi ehkä. Tai sitten myöskin se, että vahvistuu se käsitys, että kyllä meillä itse asiassa osataan jo aika hyvin täällä Suomessa, että ei tosiaan tarvitse niin kuin silleen ajatella, että oltaisiin jotenkin jäljessä, että vahvistui sekin käsitys kyllä, mutta että aina löytyy tosi paljon semmoisia uusia, että ne on ehkä semmoisia yksityiskohtia, ei niinkään semmoisia, että joku niin kuin ihan valtavan uusi menetelmä, mutta tosi paljon semmoista niin kuin, sellaisia niin kuin yksityiskohtiin niin vinkkejä niihin tekniikoihin ja menetelmiin. Ja myöskin jotain työvälineitä, semmoisia, mitä ei esimerkiksi Suomessa ole vaikka nähnytkään, niin voi olla, että jossain muualla maassa on käytössä, että hei, tuommoinen onkin näppärä, mistä noita saa. Muistanko oikein, Outi, että aikamoiset verkostot on sulle jäänyt näistä kilpailuista? Kerro vähän siitä. No joo, Abu Dhabi tietysti oli se ensimmäinen kilpailu ja nyt oli samoja eksperttejä osin muutama siellä ja siellä niin kuin tutuksi tulleista ja sieltä on jäänyt oikeastaan, voi sanoa, että hyviä ystäviäkin muutama. Ja sitten esimerkiksi nyt pääeksperttinä oli Intiasta Vines Johnny, ja hänen tutustuin silloin Abu Dhabissa, ja hän on ollut sitten Salpauksessa niin tämmöisiä masterclass-koulutuksia pari kappaletta vetämässä, eli missä on sitten ollut osallistujia, no tietysti meidän alan ammattilaisia, mutta sitten muista oppilaitoksista opettajia, että ihan tämmöistä niin kuin maailman tason huippukoulutusta ollaan saatu sit näiden verkostojen kautta. Ja myöskin sit se, että olisi tosi helppo lähettää opiskelijoita nykyään tuonne ulkomaille ja sitten sama, että itsellään, jos haluaisi lähteä jonnekin, niin löytyy nyt aika monesta maasta niitä tuttuja sitten, että kehen voi olla yhteydessä ja mitä kautta voi sitten lähteä miettimään, että minkälaista. Että semmoista kansainvälistä yhteistyötä tosi paljon tullut verkostojen kautta. Ihan mieletöntä. Mielestäni toi on huippujuttu, että vedetään masterclasseja sitten kotisuomessa niin kuin laajemmalle joukolle. Tämähän on just se, mitä toivoisi saavansa tuliaisiksi. Esa Leipuri, mitä sinä olet saanut sellaista henkistä pääomaa noista kilpailuista ja miten se näkyy sit opetuksessa? Henkistä pääomaa. Kyllä nyt pistit pahan kysymyksen taas. Kyllä se on kasvattanut ammatillisesti kaikin puolin ja niin kuin Outi sanoi, että tuonut verkostoja paljon. Että on saanut luotua semmoista hyvää yhteistyötä muiden maiden kanssa. Meillä nyt esimerkiksi Tanskan kanssa oli harjoitusleiri tuossa elokuussa, niin se on niitä aikaisempi kisojen tuomaan juttuja, mutta kyllä se uusia tapoja toimia, katsoa asioita eri lailla ja totta kai yrittää soveltaa niitä sitten tuolla opetuksessa niin paljon kuin vaan pystyy.
opetussuunnitelman ja näiden muiden ohjelmien mukaan sitten. Että. Kyllä. Sari, ravintolapalvelut. Miten suomalaisen koulutuksen taso näyttäytyy suhteessa sitten muihin maihin? Jatkan tuota Esan ajatusta siitä, että on pahoja kysymyksiä. Se näyttäytyy vahvana osaamisena. Ihan aidosti pärjätään kyllä kansainvälisessä toiminnassa. Meidän taaksemme jää niin kuin monta maata, jossa on vielä katsotaan asioita toisella tavalla ja ei ehkä olla ihan niin pitkällä vielä sitten siinä, mutta jaetaan kaikki sitten kumminkin se sama huoli niin kuin ravintolapalvelun näkökulmasta sitten siitä osaajien saamisesta myöskin kilpailutoimintaan kuin sitten myöskin alalle. Mutta osaaminen on kyllä tosi kovalla tasolla ja ei kyllä tarvitse sitä asiaa hävetä. Aivan. Eli ne haasteet, mitä Suomessa on, niin ne on tuttuja sitten maailmallakin. Ei olla yksin näiden haasteiden kanssa. Onko näin, Sari? Näin se on. Juttelin, tietysti on aina tilaisuus loistava verkostoitumiseen, mutta myöskin aina väliajolla keskustelu sitten kansainvälisten kollegoiden kanssa siellä ja varsinkin nyt meidän lajissamme niin jaetaan kyllä se sama huoli että työvoiman riittävyydestä ja alalle tulevien opiskelijoiden niin kuin tavallaan määrästä, niin ollaan kaikissa maailman maissa niin kautta Japanissa kuin Barbadoksellakin, niin ollaan samojen asioiden äärellä, että on haasteita saada ihmisiä alalle, jota esimerkiksi nyt tässä tapauksessa tuo korona on kurittanut näin kovasti. Erittäin ymmärrettävää. Elina, kerro vielä, tässä tuli esille keskustelussa siitä, kuinka parhaimmillaan voi tulla aikamoisia ystävyyksiä ja yhteistyökumppanuuksia näissä kilpailuissa, niin ehditkö ensimmäisellä kerralla eksperttinä verkostoitua muiden kollegoiden kanssa? Kyllä, kyllä pystyn ja itse asiassa tuli jopa niin kuin ihan ystävyyksiäkin. Eli löytyy sitten semmoisia niin kuin samanhenkisiä ja samanoloisia, toki kun ollaan samalla alalla, niin hyviä ystävyyksiä. Ja sitten ehkä meillä oli sitten vähän, kävi tämän niin kuin Shanghain kisojen peruuntumisen myötä, että osa Pohjoismaista jäi pois, että olisi voinut varmaan sitten sieltä löytyä niin kuin lähempääkin, mutta varsinkin Espanjan ekspertin kanssa oltiin tosi paljon sitten tekemisissä siellä ja hän oli myös ensikertalainen, niin varmaan sitten sekin meitä yhdistää, että aina se joku yhdistävä tekijä sieltä löytyy, mutta tosi paljon ystävyyksiä ja just sitä, että pidetään niin kuin yhtä sitten vielä näiden kisojenkin jälkeen. Ekalla kerralla lykästi, se on hyvä. Hei, jatketaan teidän eksperttien kanssa keskustelua ihan kohta puoliin. Puhutaan näistä tulevaisuuden näkymistä. Vähän tässä jo siitä itse asiassa asian liepeiltä puhuttiinkin, että korona on kohdellut joitain aloja myöskin rajusti ja tulevaisuus on monenlainen. Varmasti osaajille on tarvetta, mutta riittääkö tekijöitä, riittääkö taidot? Voidaan siitä puhua kohta lisää. Otetaan hieman WorldSkills-kokemuksia kondiittorilajin valmentaja Juliana Hokkaselta videon muodossa. Hokkasen Juliana ja työskittelen Esedussa ja olen tällä hetkellä kondiittoriapuolen opettajana täällä. Eli meidän lajin kilpailut järjestettiin Sveitsissä lokakuussa ja valmensin Oskari Takkista noin 1,5 vuotta. Suopangin Outi oli meidän eksperttinä Suomesta. Ja Vengasahon Markku oli meidän lajipäällikkönä. Ja Arja Korhonen Masalin oli sitten Oskarin lähivalmentaja siellä Turussa. No tosi paljon henkilökohtaisesti voin sanoa, että olen niin kuin kehittynyt niin opettajana kuin valmentajana. Ja varsinkin tavallaan sitä henkistä valmistautumista niihin kilpailuihin ja täällä opettajuuteen, niin semmoista huomaa, miten paljon kuitenkin yhteistyössä pitää olla muiden kanssa ja sitä mä oon niin kuin aina painottanut, mutta varsinkin näissä kisoissa niin kuin oli niin paljon muuttuvia tekijöitä ja me oltiin onneksi tehty tosi hyvä valmennussuunnitelma meidän tiimin kanssa ja Oskari oli aina meidän se keskiössä ja tehtiin sitä kilpailua
ja valmentautumista vaan ja Oskarin takia. Ja se huomattiin, että me saatiin sillä semmoinen mahdollisimman hyvä tulos nyt näihin kisoihin. Mutta Oskari pystyi tekemään kilpailussa oman parhaan mahdollisen tuloksen. No totta kai oli ihana nähdä, kun nuoret on niin innoissaan ja sitä, että saisi sen innostuksen myös tänne omiin oppilaisiin ja saisi sitä innokkuutta lisää tänne niin kuin Suomeen. Plus sitten, että näkee erilaisia tekniikoita ja eri mailla on kaikkia omia juttuja, niin oivalluksia, että vitsi, että ton voikin tehdä tollakin tavalla. Että samoja juttuja, mutta eri menetelmilläkin pystyy tekemään. Niin se oli siistiä. Mitä mä voin nyt henkilökohtaisesti sanoa, niin me tehdään tosi paljon yhteistyötä eri maiden kanssa, joten se tiedon jako esimerkiksi Suomen ja Aasian välillä alkaa kulkea paljon paremmin. Ja ne yhteistyöt, niin mä luulen, että aika huippujuttuja saadaan heiltä tänne, mutta myös Suomi voi sitten osallaan tavallaan auttaa, että heilläkin kehittyy se heidän oma homma. Että se on ehkä se suurin. Että ei ehkä ole semmoista, mikä yksi trendi olisi nyt, mutta huomattiin, että ainakin meidän valmentajienkin keskuudessa niin on hirveän kova halu kuitenkin tehdä yhteistyötä, ettei ole niin semmoista salaista se toiminta kuitenkaan siellä takana. Nohan se siis puhutaan ihan eri maista ja ihan eri kulttuurista. Heidänkin valmentautuminen on, heillä on ihan erilaiset resurssit, jos puhutaan taas Suomen resursseista, että ne on yleensä yksityiskoulua, ketkä niin kuin pystyy valmentautumaan. Jotkut valmentautuu näihin kisoihin jopa 5 vuotta, eikä niiden tarvitse olla töissä. Ja ne on siis, tekee sitä joka päivä, kun taas versus, jos ajatellaan täällä, niin meillähän kilpailija tekee töitä, jotta hän saa rahaa. Ja valmennus on meidän opettajien resurssien mukaista. Että onhan se ihan erilaista. Niin jos on yhtään kiinnostunut omasta alastaan ja haluaa uusia kokemuksia kehittää itteensä, niin tämä on kyllä paras mahdollinen kanava Suomessa mun mielestä siihen. Siinä puhui kondiittorilajin valmentaja Juliana Hokkanen. Ja heti perään jatketaan kondiittorilajin parissa valmennusringin toimintaa. Avaa Markku Vengasaho videon muodossa. Hei, mä olen Markku Vengasaho Saimaa ammattiopisto Samposta ja toimin kondiittorilajin lajipäällikkönä. Mietin, että mitä minä opin ja miten meidän tiimin toiminta niin kuin vaikutti kilpailijan onnistumiseen tänä vuonna kilpailussamme. Meillä oli tiimissä 2 huippuvalmentajaa, eksperttiä, lajipäällikkönä toimin minä ja sitten lisäksi oli yhteistyökumppaneita ja alan ammattilaisia. Oli ensimmäinen kerta, että meillä oli huippuvalmentajia ja pidän sitä erityisen hyvänä ja mahtavana asiana, että saimme 2 ihan tuoretta niin kuin huippuvalmentajaa meidän joukkoomme. Meidän tiimin toiminta, niin loimme niin kuin yhteiset arvot, joita oli ilo, rentous ja ammattitaito. Pyrimme muistuttamaan itseämme niin kuin aina valmennuspäivien aikana, että mitkä on meidän nämä arvot ja halusimme niin kuin toimia niiden mukaisesti. Mielestäni onnistuttiin niissä mukavalla ja hyvällä tavalla. Me loimme myös, tavoitteena oli, että vuorovaikutuksemme olisi mahdollisimman luottamuksellista, myös toisia kunnioittavaa ja halusimme, että ilmapiiri olisi kannustavaa ja myös antaisi mahdollisuuden onnistua, mutta myös epäonnistua. Meillä oli tärkeää, että saisimme sellaisen ilmapiirin, missä joka olisi rento ja näin kilpailija pääsisi parhaaseen lopputulokseen. Meillä oli tavoitteena, että nöyryys tehdä paremmin. Eli ne tilanteet, kun jouduttiin harjoittelemaan uusia uudelleen ja uudelleen, niin aina ajateltiin, että ollaan kohti niin kuin parempaa lopputulosta. Me haluttiin ratkaista ongelmia. Eli otettiin asioita esille, mitä tuli milloinkin, oli ne sitten ammatillisia tai
meidän vuorovaikutukseen tai ilmapiiriin tai jotain muuta vastaavia asioita, jos olisi ollut, niin haluttiin niin kuin tarttua heti niihin. Meillä toivottiin, että puhuttiin myös siitä, että on tärkeää, että me viihdymme siinä omassa roolissamme. Eli kilpailija viihtyy siinä, että hän on kilpailemassa ja saavuttamassa omaa tavoitettaan. Ja myös ekspertti viihtyy siinä, että hän luo verkostoja maailmalle ja on ajantasalla kaikkialla koko ajan niistä tehtävistä, mitä siellä foorumilla käydään tai sitten esimerkiksi arviointiin liittyvistä asioista. Minulle lajipäällikkönä oli tärkeää, että kaikilla oli tehdä mahdolliseksi se tekeminen niin kuin eri tiimin jäsenien kesken. Huippuvalmentajat taas toivat niin kuin lähivalmennuksen päiviin niin kuin mahdolliseksi ja jakoivat omaa ammattitaitoa ja kulkivat rinnalla kilpailijan mukana kohti kilpailu-H-hetkeä. Meillä yhteinen tavoite oli, että meidän valmennuspäivät oli laadukkaita. Siihen vaikutti kilpailijan oma valmistautuminen. Ekspertti oli valmistautunut foorumin kautta tehtäviin ja oli pitänyt vuorovaikutusta yllä toisten tuomareiden kanssa. Minä lajipäällikkönä taas vastasin siitä, että valmennuspäivissä oli niin kuin ohjelma ja tiedettiin, että mitä tehdään, mikä oli tavoite. Meillä yhteinen tavoite oli, että pidetään toiveikas ja positiivinen niin kuin ilmapiiri yllä. Uskomme siihen, että jos ehdotta voi keskittyä antamaan kaikkensa, tarvitsee ympärilleen oikeat henkilöt. Jatkamme tästä hyvällä fiiliksellä seuraavaan kisaan. Siinä Markku Vengasaho kertoi valmennusringin toiminnasta kondiittorilajissa. Ja palaamme eksperttien kanssa keskusteluun. Tervetuloa takaisin etäyhteyksien voimin. Ja onko Antti Porna linjoilla? Hän välähti äsken nimittäin tuolla. Antti, oletko siellä? Jos olet, niin mikkiä päälle ja kameraa myös. Joo, hei, kamera kyllä pitäisi olla myös päällä. Terve vaan. Okei. Mulle näkyy pimeyttä, mutta kuule, ääni kuuluu. Niin ehditkö olla heti meidän kanssa juttelemassa? Joo, ilman muuta. Ja siis pahoittelut, että pääsin vähän myöhässä mukaan. En ollut varma, kerkeenkö ollenkaan tulemaan, koska mulla on tässä kurssi vedettävänä. Tuli tuonne päällekkäisyys, mutta nyt mulla on tässä nopealla kahvitauolla, niin vähän kerkeä pari sanaa ehkä sanoa sitten. Ja mahtavaa. Päästään käyttämään sun kahvitauko täysin hyödyksi. Ja vaikka ei kuvaa meille ainakaan tänne studioon näy, niin ääni kuuluu loistavasti. Tuossa aikaisemmin muisteltiin eksperttien kanssa vähän noita kisakokemuksia, niin Antti, kerro, olet siis Perho liiketalousopistosta ja kokkilajin ekspertti. Minkälainen kokemus tämä viimeinen World Skills-tapahtuma oli sinulle? Joo, tosiaan oli mun toiset World Skills-kilpailut ensimmäisenä eksperttinä. Valmentajana toki on ollut aikaisemminkin. Ja sitten nyt sanoisi, hyvin erilaiset oli jo, oikeastaan itse kilpailu sinänsä ehkä ollut niin erilainen, mutta valmistautuminen oli kyllä todella, niin kuin, todella poikkeuksellinen ihan niin kuin siinäkin mielessä, että saatiin se kilpailutehtävä vasta 5 viikkoa ennen itse H-hetkeä, kun normaalisti ollaan totuttu siihen, että se tehtävä julkaistaan 3 kuukautta etukäteen, eli aiheutti tietenkin aika paljon haasteita sitten siihen niin kuin ajallisesti siihen harjoitteluun ja sen paketin niin kuin kokoon saamiseen, mutta tokihan tämä nyt oli sitten tietenkin sama kaikille 30 muullekin maalle, ketä meidän lajissa oli, että ei tietenkään niin kuin
ihan samalla viivalla oltiin tietenkin kaikkien kanssa, että kaikilla samat haasteet, mutta joo, haasteellista oli kyllä, mutta itse kilpailuthan oli aivan huikealla tavalla niin kuin järjestetty ne fasiliteetit ja se koko systeemi, että kyllä se niin kuin hämmästyttää kyllä, että miten nuo sveitsiläiset pystyy tuommoisessa ajassa hoitamaan niin kuin tuommoisen tapahtuman ja ihan niin kuin puitteissa ei ollut oikeastaan niin kuin mitään erilaista, mitä olisi esimerkiksi ollut Kasanissa, että kaikki infra ja laitteisto, raaka-aineet, kaikki fasiliteetit oli kyllä niin kuin ihan todella niin kuin vimpan päälle, että oli hämmästyttävän hyvät kyllä ne fasiliteetit siellä. Tosi hyvä kuulla. Kerro vielä lyhyesti, että mitä olet tästä kilpailutoiminnasta saanut omaan opetukseen ja arkeen? No itsehän en varsinaisesti toimi suoraan niin kuin opettajana, että mä toimin tuossa ravintolakeittiömestarina ja sitten erinäköisenä kouluttajana ja sitten valmentajana noille meidän nuorille, mutta siis totta kai tässä on niin kuin vuosien varrella ehkä parasta tässä on ollut tietyllä tapaa se, että kuinka paljon sitä on niin kuin oppinut nimenomaan niiltä kilpailijoilta, että sehän on tietyllä tapaa se vastavuoroisuus, mikä tässä, niin kuin, tässä hommassa toimii, niin on todella upeata, että tavallaan se, että kun itse toimii tämä niin kuin oppilaitosmaailmassa ja näin, niin sitten kun näiden nuorten kanssa sitten harjoitellaan näihin kilpailuihin ja muuta, niin tietenkin nämä nuoret sitten koko ajan itse työskentelee siellä aallonharjalla niissä parhaissa ravintoloissa ja tekee harjoittelua ja muuta, ja hehän tuo sitten sieltä tietenkin koko ajan tänne harjoitteluun kaikkea uutta tekniikkaa, semmoista, mitä välttämättä edes itse ei ole, niin kuin päässyt, tai ei ole itse välttämättä edes päässyt täysin niin kuin sisälle. Eli se, että toki se, että minä tietenkin opetan tai tuon heille niin kuin tiettyjä elementtejä siihen harjoitteluun ja sitä niin kuin klassista osaamista ja muuta, mutta että kyllä se vastavuoroisuus on ihan niin kuin melkein 50-50 siinä, että itse on kyllä oppinut tosi paljon valmennettaviltani tässä niin kuin vuosien varrella. Ihan mahtavaa, Antti, että otit tuon esille. Mä oon vetänyt näitä keskusteluja nyt 9:00 saakka ja kello lähenee 3:00. Ja sä oot ensimmäinen, joka sanoo, että oppii niiltä kilpailijoilta, oppii niiltä opiskelijoilta. Ja mä oon ihan varma, että kaikki täällä onkin nyt ekspertit etänä niin kuin nyökyttelee, että kyllä vaan, että se on justkin näin. Niin ihanaa, että toit sen nyt tähän keskusteluun. Sari, sä nyökytit niin vimmaisesti, kun Antti puhuu, että saat seuraavan puheenvuoron. Ootko oppinut opiskelijoilta? Tätä just tarkoitin, kun tuossa aikaisemmin sitä otin, että siinä oppii niin paljon itsekin, kun pääsee tuonne, että ennen kaikkea siis se, että mitä se opettaa, niin se opettaa sellaista laajempaa katsantokantaa. Että me monesti sitten, kun me mennään siinä arjessa eteenpäin, niin se meille tulee vähän tällainen näinikkäästi. Ja kyllä maailmanmestaruuskilpailut opettaa sitä, että sä voit katsoa, niin kuin, että aitan voi tehdä noin monella eri tavalla tämän saman asian. Että mä niin alleviivaan Antin ja tunnen ton hyvän olon tunteen, mikä Antti tässä jakaa juuri siitä, että mitä kaikkea voi itsekin oppia. Kyllä, ihan mahtavaa. Puhutaan hetken aikaa tässä siitä, että miltä näiden alojen tulevaisuus näyttää. Ja Elina, hotelliasiakaspalvelu, se on kansainvälinen duuni, jos niin tahtoo. Onko suomalaisille osaajille jotain erityistä kysyntä? Arvostetaanko suomalaisia huippuosaajia maailmalla? Minun mielestä kyllä. Kyllä se on niin, että varsinkin tuolla kisoissa ehkä tuli se semmoinen yleiskokemus siitä, että suomalaisia arvostetaan ihan niin kuin yleisestikin työntekijöinä. Eli joko se on sitten se suomalainen sisu tai sitten myöskin se semmoinen halu olla ammattilainen. Ja niin kuin sanoit tuossa aika hyvin, että meidän ala on, ehkä meillä kaikilla on hyvin tämmöinen yleismaallinen, että tämä on meidän kaikkien lajeja niin kuin ympäri maailman.
Eli uskon, että suomalaisille huippuosaajille on tarvetta. Ja sanon myöskin, että huippuosaajaksi voi kasvaa, jos lähtee sinne ulkomaille ihan täältä myöskin niin kuin Suomesta vaikka harjoittelujen kautta ja muuta, että kannustan kyllä opiskelijoita siihen, että siellä näkee juuri myöskin näitä harjoittelujen kautta näitä toisia tapoja toimia. Ja varsinkin meillä on sitten se, että kun ei ole kovinkaan sillä lailla sellainen tekninen laji, niin juuri se kulttuurien ero näkyy hyvin selkeästi, tai siis näkyy se, että kuinka paljon niitä eroja on ja tapoja toimia, ja mikään ei sitten taas ole niin kuin se oikea tapa. Että sitten oli ainakin itselle tosi opettavaista just nähdä sitä ja käydä muiden eksperttien kanssa sit keskustelua siitä, että mikä on oikea ja mikä on väärin ja mikä on hyvä. Että varmaan muutkin ekspertit täällä nyt tätä samaa niin kuin allekirjoittaa, näin ajattelisin. Varmastikin näin. Esa, miltä näyttää leipurin tulevaisuus Suomessa tai maailmalla? No, leipähän aina tarvitaan, niin sillähän ei voi mitään, että leipää syödään varmaan hamaan tappiin asti. Mutta kyllä mä näkisin, että tällä hetkellä niin Suomessa leipomokulttuuri on sillä lailla muuttumassa, että on tulossa noita pieniä muutaman ihmisen pajoja tai myymäläleipomoita kasvaa, tulee joka kauppaan tällä hetkellä. Ainakin tässä pääkaupunkiseudulla tuntuu tulevan uusia yrittäjiä koko ajan. Että töitä varmasti riittää ja hyvälle työntekijälle on kysyntää aina. Ja niin kuin tässä nyt on tullut tämän päivän aikana selville, että mun kysytään ja viedään käsistä hyvät ammattilaiset, niin kyllä se meilläkin on tällä hetkellä niin, että kysyntää on ja miehiä tarvitaan alalle koko ajan, että niistä on hirveä kysyntä, ja leivästä sen verran, että juuri leivonta, hiivaton leivonta on tällä hetkellä se hitti, mikä on maailmalla ja täällä Suomessakin aika kova sana, että sitäkin mekin yritetään koululla koko ajan lisää tuputtaa ja kokeilla itsekin. Kyllä, trendit vaihtuu leivässäkin, mikään ala ei ole vapaa muutoksesta. Outi, entäs kondiittorien työtilanne? Viedäänkö osaavat ihmiset heti koulusta töihin? No kyllä viedään. Kyllä viedään ja se, että tosiaan niin kun Suomessahan niin kun leipomoala niin on siis hyvinkin läheinen. Siis leipurit ja kondiittorit on, niin kun meillä tulee perustutkinnosta, valmistuu leipurikondiittoreita, että maailmalla ne on niin kun kaksi eri ammattia selkeästi mutta mutta kyllä on siis tällä hetkellä niin on niin kuin se, että vaikka on tietysti sitä semmoista teollisempaa tekemistä, mutta et kädentaitoja arvostetaan tosi paljon, eli just toi artesaani leipomot tuolla, mutta et sitten just että kondiittoreilla kanssa niin sitten niin kuin on se, että kyllä niitä kädentaitoa arvostetaan edelleen ja ulkomailla tuntuu olevan se sama tilanne, että huutava työvoimapula meidän alalla, että työllistyminen on kyllä niin kuin melkoisen varmaa, että jos hommat hoitaa hyvin, niin kyllä meiltäkin opiskelijat, niin ei ole ongelmia yleensä löytää työpaikkoja. Aivan. Antti, onko sama tilanne siellä ravintolamaailmassa? Olet siis kokkilajin ekspertti. Varmaan nyt kun Suomessa ravintolat saa normaalisti olla auki, niin osaavista tekijöistä voisi kuvitella, niin kilpaillaan. Onko näin? Kyllä se on just näin. Eli ihan siis valtava puutehan on koko ajan osaavasta, nimenomaan siitä niin kuin osaavasta osaavista tekijöistä ja kyllä niin kuin Outikin tuossa just sanoi, että kyllä meiltäkin kyllä siis sitten niin kuin aika nopsaa niin kuin saatetaan jäädä ja sieltä niin kuin ensimmäisestä toisesta harjoittelusta ennen kuin olisi paperit kädessä, niin yritetään jo narrata sitten hyvät tyypit sitten niin kuin töihin ja että pulaa on tosiaan tietenkin hyvänä tai plussapuolenahan siinä on tietysti on näiden nuorien tietenkin se, että heidän palkkaus on niin kuin noussut tässä koronan jälkimainingeissa ihan niin kuin merkittävästikin, että niin kuin puhutaan kyllä niin kuin ainakin meidän alalla ainakin tässä Helsingissä niin kyllä selvästi niin kuin
selvästi kyllä niin kuin ihan rahallakin pyritään kiinnittämään niitä hyviä tekijöitä, että ei enää siitä muutamasta eurosta siinä tuntipalkassa, niin ei ole niin kuin kysymystäkään, etteikö sitten yhtäkkiä se kyllä löytyykin se raha sieltä niin kuin maksaa, kun aikaisemmin pyrittiin aina maksamaan melkein sitä minimiä, että siinä mielessä niin kuin tekijöille hyvä homma, mutta saa nähdä, siis eletään kyllä tosi mielenkiintoisia aikoja, että toistaiseksi vielä sitä työvoimaa tuommoisissa niin kuin tietyn tyylin ravintoloissa, tämmöisissä illallisissa paikoissa muussa varmasti toistaiseksi vielä niin kuin löytyy, mutta että toinen kysymys on sitten tämmöisessä vähän niin kuin isommassa mittakaavassa sitten henkilöstö, ravintola, pikaruokahomma, että missä vaiheessa rupeaa sitten automatisaatio ja muu niin kuin tulee sitten siinä niin kuin mukaan, koska siellä niitä käsiä sitten vasta tarvitaankin. Mutta elämme, joo, mielenkiintoisia aikoja. Kyllä. Todella, mitä on tässä nyt Basecampin sohvalla istunut tämän päivän, niin kyllä tämä osaavien työntekijöiden puute tuntuu olevan sellainen, että alalla kuin alalla, niin niitä huippuosaajia kyllä kaivataan ja parhaat viedään heti duuniin. Sari, ravintolapalvelut, työntekijäpula, sielläkin ihan varmasti tosi asia. Miten se vaikuttaa koulutukseen? Miten se näkyy siellä koulun arjessa? No se näkyy oikeastaan monellakin eri tavalla, mutta yksi tapa, millä se näkyy, on opiskelemaan tulevien monikulttuuristuminen. Eli koko ala tulee monikulttuuristumaan ja me tarvitaan tekijöitä enemmän kuin oikeastaan koskaan, ja se tulee näkymään nyt sitten siinä osaamisessa vähän sellaisena ehkä vähän kerrostumina, koska ravintolapalveluun voi tulla kuka tahansa töihin, kun on hyvä asenne. Ja se on tietysti vähän huolestuttava piirre näin niin kuin koulutuksen näkökulmasta, koska tarvitaan sen asenteen lisäksi pikkusen näitä teknisiäkin taitoja ja vähän sitten myöskin niin kuin tuotetuntemusta ja muuta sellaista, että kyllä tämä asettaa haasteita meidän koulutukseen, mutta sen takia meidän pitää löytää sellaisia väyliä, että me voidaan mennä vaikka sinne työpaikalle tekemään sitten sitä koulutusta ja nappaamaan, löytämään sieltä niitä hyviä tyyppejä sitten siihen edes lyhyt koulutukseen. Että takavuosina oltiin sellaisessa tilanteessa, että meillä oli tällaisia, me puhuttiin nissepolkasta, meillä oli aputyöntekijöitä erityyppistä työvoimaa siellä ravintolassa, ja me palataan jollakin tavalla siihen tilanteeseen. Ja nyt sitten sen tunnistaminen, että millaista osaamista siellä tarvitaan ja mitä se laaja-alaisuus oikeastaan tarkoittaa ja nämä, niin se aiheuttaa meidän koulutukselle tosi paljon haasteita. Ja se monikulttuuristuminen on kanssa yksi sellainen asia, että joudutaan ottamaan eri tapoja, kulttuureita ja kieliä muutenkin tähän niin kuin mukaan. Mikä ei ole välttämättä ollenkaan huono asia, vaan se on sitä kansainvälistymistä parhaimmillaan. Ja jos ajattelee maailmanmestaruuskilpailuja, niin aikamoiset verkot käytiin kukainenkin heittämässä sinne vesille ja pystytään niin kuin toimimaan vähän maailmanlaajuisesti. Ja ennen kaikkea saadaan sitten sieltä kollegiaalista tukea tähänkin perustyöhön, mikä on se, mikä meille antaa sen leivän, tämän kilpailutoiminta tuo sen suolan sitten. Kyllä, juureen leivotun leivän. Kiitos ekspertit tästä. Jääkää vielä hetkeksi linjoille, koska nyt on viimeinen hetki siellä Teams-chatissa lähettää niitä kysymyksiä ja kommentteja. Mun mielestä meillä on ihan mahtava eksperttiryhmä tässä koolla. Joten kysykää nyt, kommentoikaa, jos haluatte yhtyä näihin huoliin, näihin havaintoihin, näihin oppeihin, siihen, että olette itsekin ehkä saaneet maailmalta ainutlaatuisia verkostoja. Mielestäni oli mahtava juttu, kun Outi kertoi, että Intiasta saakka sitten pidetään masterclassia salpauksessa, niin se on kyllä aikamoista. Laittakaa nyt tulemaan kommentteja ja kysymyksiä. Mä nostan niitä ihan minuutin päästä tähän lähetykseen. Tervetuloa vielä kerran studioon Skills Finlandin toiminnanjohtaja Maria Ekroth ja Vesa Iltola, median ja kuvan lehtori Gradiasta. Saitte kuunnella nyt tätä keskustelua, jossa ollaan palvelemisen ja hyvän ruoan syömisen äärellä.
mitä keskustelusta nousi eteen? Marja. No kaiken kaikkiaan vähän niin kuin ehkä peilaan näitä loppupään keskusteluja ylipäätään, että mitä kilpailutoiminta tuo, niin mikä nousi myös tässä keskustelussa, että tuo laajuutta ja näkymän sinne maailman huipputasolle, pystyy peilaamaan sitä suomalaista koulutusta ja näkee kilpailijan huikean kehityskaaren, miten se säteilyy sinne opetukseen ja miten se hyödyttää myös niitä, jotka ei ole juuri nyt valmentautumassa kilpailuun. Miten opettajat vie sitä osaamista ja miten nämä kansainväliset verkostot auttaa kehittämään sitä kaikkea opetusta myös muille opiskelijoille. Minusta oli ihanasti sanottu, kun joku puhui, että kehitys on vääjäämätöntä, kun on mukana kilpailutoiminnassa. Että sitä vaan niin kuin oppii ja kehittyy siinä mukana, kun näkee, mitä maailman huipulla tehdään. Se, että suomalaista koulutusta, osaamista arvostetaan. Meillä on upeita opettajia, upeita eksperttejä. Minusta on ollut niin koskettava kuunnella koko tämän päivän keskustelun, miten niin kuin sydämestä ne te edistätte niitä omien alojen töitä ja olette niiden nuorten puolesta. Ja kun me ajatellaan, miten valtava kattaus eri ammattialoja, mietitään, mitä meidän yhteiskunta tällä hetkellä tarvitsee. Ja te olette kasvattamassa niitä tulevia osaajia, niin jotenkin niin kuin ihan äärettömän hieno ollut, tosi hieno päivä. Niinpä. Vesa, mitä sinulle nousi tästä keskustelusta? No, kyllähän tässä oli monta sellaista niin kuin mahtavaa pointtia nousi. Niin kuin ehkä tulee se, että mitä tämä työ ylipäätään niin kuin tarjoaa ja minkälaisen sisällön se antaa opettajalle. Että voisin kuvitella, että jokainen noista miettii, että jos ei tätä olisi, niin kuinka paljon vajaavaisempaa se ehkä se opettaja ja miten sitä omaa reflektoi, näkee kun muut tekee, niin se ehkä se omakin asia vankistuu ja hienoja verkostojahan heillä on, että se on mun mielestä mahtavaa ollut näkemään ja on sitten trendien huipulla pystyy sanomaan, mitä pitää tehdä ja se on jollain lailla mun mielestä kyllä todella tärkeää tuossa ammatillisessa koulutuksessa, että tietää mitä tehdään ja mitä työelämä vaatii, koska ei kukaan varmaan halua tulla kouluun, jos ei vanhoja juttuja opetetaan tai muuta. Että maailma muuttuu kovaa vauhtia ja opettajat on siinä aika kovassa keskiössä, että pitää tietää ja olla niin kuin hereillä, että mitä tapahtuu ja miten sitten reagoida näihin juttuihin. Että se on niin kuin tärkeää monella kantilta. Kyllä. Nyt on hyvä hetki vielä laittaa kommentti tai kysymys sinne chattiin, niin pääsee osaksi historian ensimmäistä Basecamp-tapahtumaa. Jos et ole vielä laittanut viestiä, niin nyt tämä kuule tallennetaan, että pääset sitten historiakirjoihin, että minä olin ensimmäistä kertaa siellä aktiivina, että nyt kannattaa kyllä laittaa vielä joku kysymys tai kommentti. Mulle jäi kyllä nyt tästä keskustelusta mieleen tosi hyvin toi Antin ajatus siitä, että kun niiltä opiskelijoilta oppii niin paljon ja että se on niin kuin 50-50 tilanne, kun siihen lähtee eksperttinä. Että ei mennä vaan ikään kuin jakamaan sitä omaa oppia, vaan että sieltä todella tulee sitten ihan siltä kilpailijalta niin kuin asti sitä oppia takaisin. Että kyllähän se elinikäinen oppiminen koskee opettajaa ja eksperttiäkin. Mm. Ja sitten yksi asia, mitä Antti ei kyllä maininnut, mutta tiedän, että hänen kilpailija on jo ottanut siipiensä suojaan tulevia kilpailijoita ja jakaa sitä omaa osaamista ja auttaa huippuosaamiseen taas sitten seuraavia opiskelijoita, että mikä on kanssa tässä, että pannaan hyvä kiertämään. Juurikin näin. Joko minun Teamsini on täällä kyykännyt tai sitten nyt on iltapäivän väsymystä ja kukaan ei uskalla kysyä tai kommentoida, mutta annan sen nyt sitten anteeksi tämän kerran. Tässä vaiheessa iso kiitos kaikille eksperteille, jotka olitte mukana tässä keskustelussa. Meillä on Basecampia vielä ihan hetki jäljellä, mutta kiitos ekspertit näistä ajatuksista ja keskusteluista. Ammattikilpailut vaatii tietenkin monenlaista osaajaa ja ammattilaista myös siellä kulisseissa. Ja Skills Finlandin nimittämä tekninen delegaatti edustaa Suomea kilpailukomiteassa. Tekninen delegaatti vastaa siis tiedon sekä teknisten dokumenttien, esimerkiksi kilpailun sääntöjen, välittämisestä eksperteille ja kilpailijoille. Aika vaativa tehtävä. Ja vuodesta 2012 saakka teknisenä delegaattina on toiminut Tapio Kattainen ja hän siirtyy nyt eläkkeelle tästä tehtävästä ja
saapuu studioon tällä hetkellä. Tervetuloa, Tapio. Kiitoksia. Ja tämän vastuullisen tehtävän peri Vesa, onneksi olkoon. Kiitos. Saat aikamoisen manttelin siinä nyt periä. Tervetuloa vielä, Tapio Kattainen, tekninen delegaatti vielä vuoden vaihteeseen saakka. Sitten jäät näistä tehtävistä eläkkeelle. Millä mielellä? No ihan hyvällä mielellä, mutta on ollut tosi kiinnostavaa kuunnella koko päivä. Mä oon ollut oppitunteja pitämässä, mutta opiskelijat teki omia tehtäviä, niin mä kuuntelin tätä keskustelua. Ja toi, mikä on ehkä kuvannut tätä 10 vuotta, niin tässä itse on kasvanut monella kantilla ja saanut tosiaan ihan samalla lailla kuin nämä ekspertit, niin tosi laajoja verkostoja ympäri maailman. Ja se on ehkä se semmoinen kiinnostavin kokonaisuus. Ja eihän mä tätä työtä voi tietystikään tähän jättää. Eli mä jään omasta työstäni eläkkeelle, mutta tässä Skills-taitajatoiminnassa aion jatkaa kyllä vielä vapaaehtoisena tulevaisuudessakin. Mihin sitä pääsisi tiikeri raidoistaan, eikö näin sanota? Mitä työ on sinulle antanut? No tosiaan tämä teknisen delegaatin työ, niin ensinnäkin muistan hyvin, kun mä ensimmäisen kerran olin yleensäkin ammattitaitokilpailuissa, niin se oman ammatin ulkopuolinen maailma aukesi ihan toisella tavalla. Niin tässä on ihan samalla lailla, niin mä oon nyt päässyt niin kuin esimerkiksi WorldSkills-puolella niin 63 ammatin sisälle. Ja tiedän aika paljon niistä ja olen pystynyt auttamaan myös siellä miettimään esimerkiksi tähän arviointiin liittyvissä asioissa, että vaikkei sitä ammattia ihan yksityiskohtaisesti tunne, niin kuitenkin olen oppinut ymmärtämään, että kuinka laaja tämä ammatillinen koulutus ja ammatillinen kenttä kaikkiaan on. Ja minkälaiset vinkit annat Vesalle, joka nyt seuraavana joutuu tätä tai saa tätä tehtävää hoitaa? Mä tunnen Vesan jo tosiaan melkein 15 vuoden takaa, että tiedän, että Vesalla on taidot ja kyvyt tehdä tätä hommaa. Ja ehkä se, mikä näissä maailman toiminnoissa on korostunut, että suomalaisiin luotetaan sen takia, että me ollaan rauhallisia, me ei provosoiduta mistään turhasta asiasta. Ja ehkä semmoinen toimintatapa kannattaa pitää mielessä, kun siellä kuitenkin sitten jotkut vähän temperamenttiset maat, niin ne nostaa niitä asioita omalta kannaltaan, niin rauhallisesti vaan sanoo, että ei kyllä se nyt asia vaan on näin. Jäitä hattuun siis, Vesa. Miten olet, Vesa, valmistautunut tähän uuteen pestiin? No, mulla on ollut kyllä mahtava mahdollisuus seurata Tapion ja sitten Immosen Hannu, mikä on WorldSkills-tekninen delegaatti, niin molempien tehtäviä, että sain Hannua 2019 kilpailussa seurata ja sitten nähnyt näitä ja oppinut kyllä tosi paljon, että toivottavasti olen tehtävä arvoinen ja pystyn suoriutumaan sitä hyvin, että tosi innolla odotan tätä mahdollisuutta ja mielelläni otan kyllä tämän tehtävän vastaan ja niin uskon, että Tapio kyllä kun jatkaa näissä jutuissa, niin varmasti pystyy muutama vielä isällisen neuvon mulle antaa tässä matkan varrella, että siinä mielessä on luottavainen tunne lähtee ja onhan tämä eksperttiporukat, kenen kanssa toimia, niin onhan nämä niin kuin ammattilaisia. Että siinä mielessä on kyllä mukava lähteä sitten etenemään ja innolla odotan ensi vuotta. Juurikin näin. Kyllä meillä on hyvä luotto ja sen verran hyvä edellinen henkilö on ollut tässä tehtävässä, että eiköhän siitä selvitä. Kiitokset Tapio ja onneksi olkoon Vesa. Katsotaan tässä hetkessä vielä vähän niitä muisteluita sieltä Helsinki WorldSkills-kilpailuista. Meillä on viimeinen video jäljellä.
riemun hetkiä World Skills tapahtumassa vielä tältä vuodelta. Helsingissä oltiin ja hienot kisat saatiin järjestettyä. Ensimmäinen Basecamp alkaa olla paketissa. Viimeisiä minuutteja viedään. Maria, päällimmäiset tunnelmat. No, mä oon kauhean kiitollinen kyllä, että kaikki ekspertit lähtivät jakaa omaa osaamistaan. Ja kun monesti puhutaan sitä, että onko kilpailutoiminta pienen ryhmän toimintaa vai aidosti edesauttaa koko ammatillisen koulutuksen laatua ja vetovoimaa. Ja mun mielestä nämä kaikki kommentit, mitä tänään on kuultu, tukee sitä, että tämä aidosti kehittää ammatillista koulutusta, tuo kiinnostusta, vetovoimaa, pitää meidät kansainvälisellä huipputasolla. Ja on tosi ihana tunne, että näin mahtavat opettajat ovat itse kehittyneet ja jakavat sitä omaa osaamistaan siellä omissa oppilaitoksissaan ja aloissa. Että hieno tapahtuma. Kiitos, Roni, olet tehnyt ihan huikean työn tässä sukeltaessasi näin moneen ammattiin. Hei, kiitokset vaan. Mä oon kyllä nauttinut tästä tekemisestä. Oli upeata soitella teidän eksperttejä läpi. Melkein 40 eksperttiä sain puhelimen päähän ja kuulla heidän kokemuksiaan vähän etukäteen. Niin aikamoinen sukellus kyllä suomalaiseen ammattiosaamiseen. Putkiasennuksesta sitten sinne kauneudenhoitoon. Et kaikenlaista Suomessa osataan tehdä tosi kovalla tasolla. Vesa, mitkä sun tunnelmat, kun ensimmäinen Basecamp tässä tulee päätökseen? No, aika paljon samoilla linjoilla kuin Maria, että onko tuohon paljon lisättävää. Musta on hienoa, että oikeat ammattilaiset on nostettu esiin. Ekspertit, ne on todella, todella tärkeässä roolissa Suomen koulutuksen kehittämiseen ja tullut tähän. Ja saadaan näitä kokemuksia jakaa ja ehkä tästä niin kuin se, että saadaan nämä tarinat jatkumaan seuraaville sukupolville, ketkä aloittaa kilpailutoiminnan ja muutenkin, niin tästä tulee vuosittainen hieno tapahtuma, kyllä mä oon varma tästä, että tämä levittää tätä Skills-ilosanomaa ehkä muuallekin ja siinä mielessä hyvin tyytyväinen. Lähdetään siitä, että tämä oli vasta ensimmäinen kerta ja jatkossa kohtaamme jälleen. Hyvä yleisö, laittakaa hashtagillä Skills Finland tai sitten vielä sinne Teamsin chattiin, jos olette oikein rohkeita. Ajatuksenne siitä, että minkälainen tapahtuma tämä oli, mitä jäi käteen, minkälainen päivä oli, olitko sitten aamusta saakka tähän iltapäivään mukana vai kävitkö piipahtamassa jossain tietyssä hetkessä. Todella mieluusti kuullaan palautetta, kehitysehdotuksia, fiiliksiä siitä, minkälainen ensimmäinen Basecamp oli. Ja jos jäi nyt kaivelemaan, että en ehtinyt katsoa koko päivää, joku lajiosio jäi kuulematta, niin tästä tapahtumastahan tulee tallenne Skills Finlandin nettisivuille. Noin viikon päästä löytyy sieltä sitten katsottavissa kaikki nämä keskustelut, niin voit palata myöhemminkin näihin tunnelmiin. Kiitos oikein paljon Maria ja Vesa. Kiitos Gradia ja Skills Finland, kilpailijat ja ekspertit, lukuisit ekspertit, jotka jakoivat kokemuksiaan oppejaan tässä tapahtumassa. Arvostan, että annoitte aikaanne ja jaoitte oppejanne meidän kaikkien kanssa. Iso kiitos tietenkin teille kaikille siellä kameran toisessa päädyssä. Eli hyvä yleisö, ihanaa, että olette olleet koko päivän mukana. Minä olen Ronja Salmi ja toivottavasti näemme jatkossa ammattiosaamisen merkeissä. Moi moi!